Chilille ja terve! Juustoateria haaste! No niin, eli juustoateria haaste. Jostain syystä niin nuo mun haastevideot, niin ne on saanut yllättävän paljon tykkäyksiä. Ensi kerralla mä en tee tätä tyhjää vattaa, enkä pyyhi silmiä. En tiedä, onko enää polte tuota, siis pahempi suussa vai silmässä. Todennäköisesti silmässä. Tää on tyhmä idea taas, mutta ei se auta. No niin. Tämän kerran videolla ei ole mitään tekemistä chilien kanssa. 3, 2, 1. Syy miksi mä haluan tehdä tämä uudestaan on se, että mä uskon, että mä saan sitä aikaa parannettua. Että mitäs jos sen pizza laittaisi yhteen myttyyn? Jolloinka sitä saamista tykkää. Taas tuota juustoateria otti sen takia, se ei mua sponssaa tässä, mutta valittiin sen takia, että jos joku haluaa testata tätä, niin peli on edelleen reilu, koska ateria on kaikille aina sama. No muut tupettajat on tätä ruukannut tehdä Mäkkärin Happy Mealillä, mutta Hesburgeri oli lähempänä ja se on kotimainen, niin otin siksi mahdollisimman lähelle sitä, eli tämä juustoateria on melko lailla Happy Mealia vastaava. Jolloinka, en ole aikaisemmin tätä testannut. Täällä on pelkkää vettä, kurkun kostuketta. Niin en ole tätä aikaisemmin testannut, jolloinka mulla ei ole taaskaan mitään kärryä, että kauanko tässä mahdollisesti menisi. Jolloinka pitemmittä puheitta, niin ruvetaan kattoo. Elikkä lähtee 3, 2, 1. So beat it, just beat it. You better run, you better do what you can. Don't wanna see no blood, don't be a macho man. You wanna be tough, better do what you can. So beat it, but you wanna be bad. Just beat it, beat it, beat it. No one wants to be defeated. Showing out, lucky, strong is your fight. It doesn't matter who's won or right. Sormet meni vähän sotkuun. Malttakaa hetki. Ei oditu se paperi. Anteeksi. Puolikas ranskalainen mulle tuonne putos. Sen
kerkesin sen syyä. Jolloinka en voinut sitä ottaa tuolta. Mutta minuutti 19 siinä meni. Ihan jees aika. Ranskalaisten kanssa meni vähän höpöksi. Niihin meni turhan paljon aikaa. Mutta niin kuin sanoin, niin en ole tätä aikaisemmin testannut, niin mulla ei... Anteeksi. Ei ole ranskalaisista mitään käryä, että miten ne vois nopea syyä. Mutta ei tuo nyt huono aika oo. Saa kokeilla laittaa paremmaksi. Paina taas sitä peukkua. Ylöspäin tietenkin. Jos tämä video saa yli 30 tykkäystä, niin mä teen tämä kerrosaterialla. Ei muuta. Minä olen Chilile ja ei se polta pahasti.